täältä katsottuna erittäin hyvältä. Tekin tosi kiva katsomaan teitä. Tää seuraava kappale nimeltä on Trash Man, joka on tehty tälle Suomi puhtaaksi päivässä tai talkoillaan tai Let's Do It World -organisaatioille. Mä tän biisin tein. Löytyy myös meidän levyltä. Mission on Mars is done, the next one is the third.